Katsotaan tässä 4 semmoista suhteellisen perusyleistä kuntosalilaitetta ja vähän niissä oikeita suoritustekniikkaa. Ensimmäinen laite oli vartalon kierto, eli vino- ja vatsalihaksia. Toki myös kokonaisvaltaisesti sitä keskivartalon aluetta, mutta erityisesti kuormitus tuli sinne vinoihin vatsalihaksiin se kierron aikana. Haetaan se hyvä perusasento käsillä kahvoista kiinni ja lähdetään lantiota kiertämään vastakkaiseen suuntaan. Vedään siihen asti, kun se liike tapahtuu puhtaasti, eli puhtaasti kiertoliikkeenä. Suuremmat virheet kuntosaliharjoittelua aloitellessa on tietysti se, että tekee omin päin, välttämättä tietämättä miten tehdään. Ehkä tulee laittua liikaa kuormaa. Tekniikavirheet on ne yleisimmät sitten. Tämmöisessä erilaisessa liikuntaohjauksessa, varsinkin Suomessa, on hyvin perinteisesti painotettu aika paljon kestävyysurheilua, eli aerobista kuntoa, lenkkeilyä, kuinka paljon pitää tämmöistä liikuntaa olla päivässä. Ja oikeastaan tuossa niin kuin viime vuosina vasta enemmän on kiinnitetty huomioon siihen, kuinka tärkeää myöskin lihaskunto on tässä ohessa. Eli näissä niin sanotussa liikuntapiirakoissa, että millä lailla on hyvä liikkua, niin siinä on entistä korostetummin tullut esiin tämä lihaskunnan merkitys, kun on huomattu ihan kokemuksen kautta ja tieteellisissä tutkimuksissa, että kuinka iso merkitys sillä on. Ajetaan tietysti taas se hyvä tukeva asento. Ja sieltä sitten lähdetään painamaan tanko kohti rintaa. Ja painetaan siellä lavat kevyesti yhteen. Ja kun painos laskee, kädet nousee ylös, että se on myös hallittua. Eli ei päästä niinku painoja tippumaan tuonne vaan. Yleensä se eksentrinen työ niin jaksetaan tehdä suuremmalla kuormalla kuin tämä konsentrinen supistavaa työ, mutta siihen ei ehkä aina kiinnitetä huomiota, eli ajatellaan, että se lihasto koostuu pelkästään siitä konsentrisesta supistavasta työstä ja unohdetaan se jarruttava työ, mutta yhtä lailla se pitää olla hallittua se palautusliike siinä. Haetaan taas se hyvä perusasento ja tämä meidän nyt pitäisi sitten tässä pystyä myös säilyttämään. Siinä me painetaan lavat kevyesti yhteen, haetaan taas sinne lavan alaosiin se kevyt jännitys ja siitä hallitusti jarruttaen takaisin suoraksi. Lihakset liikuttaa luita ja niveliä ikään kuin perustehtävä, mutta paitsi tämmöisen liikuttamiseen, niin lihakset tekee tämän kropan tuen kaikkineensa. Ja esimerkiksi keskivartalon tuki on lähtökohta kaikille hyvälle liikkeelle raajoissa. Me kaikki olemme ikääntyviä ja mitä enemmän sitä ikää kertyy, niin sitä enemmän tapahtuu elimistössä tämmöisiä niin sanottuja rapistumismuutoksia, eli lihaskunto heikkenee. Se on ihan luontainen ilmiö ja sitä vastaan voi ja pitää taistella. Sitten vielä tämä jalkaprässi. Ja tästä kun lähdetään tekemään, niin tosiaan voi ottaa käsille kahvoista kiinni, työntö. Täällä ei vedetä ihan lukkosuoraksi sitä polvea, eli että se kevyt jännitys. Esimerkiksi jos on reilusti ylipainoa, ja saattaa olla siinä samalla sitten vaikka vähän polviongelmaa, niin se oman kehonpainolla kyykkääminen voi olla aika haastavaa. Niin miksei sitten, että ei ihan turhaudu siihen sitten, niin aloittaa vaikka just laiteharjoittelulla, esimerkiksi jalkaprässi, siinä pystyy painon määrittelemään itselleen sopivaksi ja lähtee sillä ensin hakemaan sitä lihasvoimaa. No niin, miltä tuntuu? Pitäisikö Kirsi kutsua kysymään, että miten paljon inhottaa? Näin on. Joo, ei kyllä siitä varmaan niinku hyötyä on, että niinku ammattilainen käy sitten läpi, että miten missäkin laitteessa. Niin. On sitten laiteharjoittelu tai vapaalla painolla tehtävältä, niin kyllä se jos aloittelee sitä harjoittelua. Ja ihan sama mikä oli itahansa, mutta siis tämmöisillä laitteilla on paljon muitakin ja on niinku paljon eri muotoja, miten sitä lihasvoimaa voidaan harjoituttaa, mutta tässä oli nyt yksi tämmöinen näkökulma sitten tähän kuntosaliharjoittelun aloittamiseen.